Centaines de kilomètres, rien ne bouge. Mais heureusement, j'ai un rendez-vous. Un rendez-vous dans la forêt avec un lapon. Il s'appelle Yuka, il est éleveur de rennes, et il m'a promis de partir à la recherche de ces animaux qui vivent ici, au cœur de l'hiver. Hey! Hello! Bonjour! Ça va? Joo. Il fait pas chaud chez vous? No eihän, nythän on rauhailima. Vasta oli 40. Ah oui, donc il fait chaud là, d'accord. Et là, vous partez voir les rennes? No niin, lähdetäpä ajelemaan, niin porot on jo nälissä. Meidän pitää lähteä. Ok. Päky. Et les rennes, ils sont dans la nature comme ça? Libres? Joo, kyllä ne on aivan vappana täällä luonnossa nuo porot. Ei niillä ole rajoja, kyllä ne kävelee missä haluaa. Et ils peuvent partir loin comme ça? No ei tästä kovin pitkä matka ole enää, kohta ollaan perillä. Ah, il y a des rennes. Et c'est très beau, hein? Et celui-là, là, il est tout blanc. Ah, il y en a en face là-bas. Ne kuulee äänen. Et ils nous ont repérés, hein? Ils nous suivent tous. Ne tuntee minun ja ne ei tule Ouvon tykö. Moro! Ça arrive de partout. Ça, c'est quand même rigolo, hein? Et il y en a combien? Se on jotain 400–500 kierteitä. Moro! C'est féerique, en fait c'est féerique. On dirait un... C'est presque irréel, un peu comme un conte de Noël, mais en vrai. Joo, meidän pitäisi alkaa nyt ruokkiahan tänne. Ajamaan ympäri. Un cercle? Comment ça un cercle? Loppu tänne. Tässä annetaan nyt lisää ruokaa poroille. Porot tykkää tästä. Ja, mutta niin, kevättalvella annamme lisää näille, kun on paljon lunta täällä sitten. Niin on vaikea kaivaa. Poro kaivaa tuolta maasta sen. Jos ne pääsee oikein huonoon kuntoon nämä porot meillä nyt, ne puottaa vasan hangelle. Ei ole vasoja mitä myyä ensi syksynä. Ah ok, ok. Et alors vous allez leur mettre la nourriture là? Niin ja sitten, että ne ei puske toisiaan. Minä ajelen tuossa ympäri, niin minä ajan tuosta ympäri noin, niin pikkusen paikka näin. Tiputelen sinne. Et franchement c'est magnifique, magnifique. Je savais pas du tout que ça se passait comme ça. Et on fait combien de tours comme ça? No noin, kymmenkunta. Et tous les jours vous venez nourrir les rennes comme ça? Aamulla noustaan ylös ja keitetään pannu kahvia ja siinä pari tuntia aamutoimia ja sitten puetaan lähdetään metsään tänne ja ollaan... Et ce qui m'épate, c'est que même après toutes ces années à venir tous les jours, vous les aimez encore comme ça? Joo, mä oon pikkupojasta asti tehnyt tätä hommaa. Kohta 50 vuotta. Joo, tässä on paljon tunnetta tässä meidän elämässä, tässä elinkeinossa, tässä porohommassa, niin siinä on tunnetta paljon. Sitä tavallaan rakastaa näitä poroja. En revanche, il est impossible d'approcher un renne. Regardez, dès que vous essayez d'approcher un renne,
Ils s'éloignent. C'est dommage, on a envie de les caresser. Un renne. Ah, peut-être réussir. Joo, ei ne tykkää silittelystä. Et alors, pourquoi vous avez des rennes? Ça sert à quoi les rennes en Laponie? Tavallaan se on elinkeino. No jos sillä lailla ajattelee, että tämä vuotuskierto, nyt ruokimme kevättalvella poroja. Sitten toukokuussa merkittävänä tekee vasat. Laskemme tuonne pohjoisen, noin 50 kilometriä pohjoisen tästä ja sen jälkeen ne on kesän siellä ja syksyllä ne tulee niin takaisinpäin. Meillä on aita eessä ja siinä otetaan teurasporot pois. D'accord.